oon Wilson Mäkelä. Opiskelen autokorin korjausta ja mä oon rullalautailija. Mä päädyin tähän vai 98 mun viulunopettajan kautta. Ja me käytiin paikallisella skeittiparkilla Seinäjoella ihan vaan pälyilleen ja hämyilleen siellä parkin reunoilla. Ja sit se opettaja kysyi, että haluaisinko mä testaa tuota. Mistä mä olin sillä, että hell yeah. Mä dikkaan skeittaa verttiramppia, milloin ikinä pääsenkään sitä skeittaamaan. Ja mä dikkaan skeittaa tosi paljon kaaria ja striittiä ylipäänsäkin. Mut kaaret on ehkä eniten se semmonen kaaret ja dewspotit, dewparkit, mitä jengi on ite väsennyt tänne, niin ne on ehkä semmoista, mistä mä ikä dikkaan eniten. Mä dikkaan skedeyksestä yli kaiken. On se vapauden tunne. Ja just se, että ei ole treeniaikoja, ei ole mitään. Kukaan ei sanele sulle, miten sun pitäisi tehdä juttuja, vaan se on nimenomaan sun oman itsesi toteuttamista. Ja se, kun mä menen tuolla kadulla, niin se on sitä, mitä mä oon.